Ruislinnun laulu korvissani, tähkäpäiden päällä täysikuu. Kesäyön on onni omanani, kaskisavun laksot verhoo. En mä ihoitse, en sure huoka, mutta metsän tummus mulle tuoka. Puunto pilven, johon päivä hukkuu, siinto vaaran tulisen minukkuu. Tuoksut vanamun ja varjot veen, niistä sydämeni laulun teen. Sulle laulan neiti kesä heinä, sydämeni suuri hiljaisuus. Uskontoni soipa säveleinä, tammen lehmä seppel vehryt uus. En mä enää aja virvatulta, onpa kädessäni onnen kulta. Pienenty mun ympär elon piiri, aika seisoo, nukkuu tuli viiri. Edessäni hämäräinen tie, tuntemattomahan tupan vie.